target in 50 meters at the mile to Sabingram at Impasa. It's 21st of 1st 2022, tämä on 21. päivä, 1.2.21. It's about 1 in the morning, in the night o'clock. On yksi yöllä suunnilleen kello. Sehän lennu olisi. Tuossa on tuo maali, että... Se on kiinni lenni. Tuollahan tuo... No ei se nyt hirveesti ohi mennyt, mutta... Ajattelin, että tuossa tuo maali, niin se on... It's about in 4 meters, 4 metrin päässä.